Anteeksi, kuvaan jo. No, mä menen pois. Mikäs toi musiikki on? Häh? No mä ajattelis kuvaan kuvaamaan. Ai. Moi vaan, täällä LTS Ed ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja minulla on täällä videossa taas vieras, joka on teille jo varmaan hyvinkin tuttu. Aika monestakin videosta. Nimittäin, joo, no sä voit sanoa, kuka sä oot. Eli mä oon Ennin kaveri, eli Susanna. Niin kuin monesta videosta olen tuttu, tai no muutamasta. Niin, ainakin, tai kahdesta joo. Niin. Siitä, hän oli siinä, siinä Seijenitin haasteessa ja sitten siinä karkkien maistelun haasteessa. No joo, mutta tänään me emme maistele karkkeja, emmekä tee mitään haasteita valitettavasti, tai onhan tämä tavallaan haaste. Me teemme siis emojivisan, jonka ideana on se, että toinen laittaa toiselle niin kuin WhatsAppissa emojeita, ja toisen pitää arvata, että mikä se asia niin kuin on. Tai sillai. Että esimerkiksi jos on joku niin kuin, vaikka silmälasit ja salama ja vaikka joku tyyppi ja joku taikasauva, niin se voi olla vaikka Harry Potter tai jotain. Ja. Eli siis, koska Suski on vieras, niin hän voi aloittaa, eli laittaa ensimmäiset emojit. Eli eiköhän pistetä Visa käyntiin. Mä lähetin nyt sen viestin. Mikäs se nyt? Jaha, okei. Okay. Ah, tämän mä tiedän. Onks tää... Se tulee kyllä näyttöön nytten. Onks tää toi Titanic? On. Yes. Sain yhden pisteen! Nyt mä sain sen. Joo, toi on tosi vaikee ehkä, joo. Paljon vaikeampi kuin toi Suskin mulle. Niin ehkä mä annan pienen vinkin. Joo. Eli siis toi niinku liittyy niinku muhun. Apua. Toi niinku liittyy muhun, mitä mulle tapahtui. Aa, ja, nyt niin, tiedän. Joo. Mä saan sen. On se, että Krista tykkäsi kommentista tai kuvasta. No siis niinku... Apua. Aa. No sä saat toisen arvauksen. Toi oli siis niinku tosi lähellä. Älä niinku mene mihinkään muihin niinku sillä lailla. Se oli niinku tosi niinku lähellä, mut ei sit niinku kuitenkaan. Melkein. Okei. Okay. Voisit saada siitä ehkä puolikkaan pistää. Tai jotain. Ei mulla niinku mitään ajua. No ajattele tota niinku tota puhekuplaa. Niin, kommentti. Puhe. Kosketus. Siis sana. Ei enää nyt lähde pois. Sori. Niin. Niin? Mulla oli kasvansa, että se en tykkää niin paljon Kristasta, että kun Krista laulaa jossain, et tykkääs jostain muosta. No siis, joo, mutta tietysti toi oli aika sekavaa. Mut siis mun ei olisi pitänyt varmaan laittaa tätä mikrofonia tuohon. Mut mä vaan laitan sen selvennykseksi. Eli siis pointtihan oli siinä, kun muistat, kun kyllä Krista, mutta kommentoi siihen niin kuvaani noi kolme sinistä sydäntä. Siihen niinku vaan jo Instagramiin. Niin no joo, mut sä sanoit, että se niinku tykkäs niinku kuvasta tai kommentista. Niin sä saat siitä niinku puolikkaan. Joo, sä saat siitä niinku puolikkaan piste. Olin laittanut Ennille taas sellaiseen. Ah, kato siis sä laitat niinku tosi helppoin. Siis mä tiedän ton siis. Onks toi kaunotaren hirviö? Joo, on. Yes! Oh! Noniin. Joo, ja tässä on ja Ennille aito mulle. Ja mä tiedän sen. No? Se on sammakko prinsessa. Joo, tai niinku prinsessa ja sammakko. No joo, mut joo. Yks piste. Siis niinku, nostako vähän tuota petsiä. Niin mitä ihmettä? Mies niinku ja mikrofoni ja sit joku aukko. Miksi mä löytän tuota mikrofonia sinä Kristian? Tuli kysyä mikrofoni. Ja älkää välittäkö, se oli mun äiti. Sitten tuossa on joku mies ja mikrofoni ja joku musta aukko.
Mulle tuli ekana mieleen se, kun meidän fysiikan opettaja kertoi meidän mustista aukeista, mutta sillä ei ollut mikrofonia. Mut en se on mun arvaus. Mun eka arvaus. Okei, okay. Ja tässä siis saa arvata kaksi kertaa. Joo. Se on mun eka arvaus. Oliko se niinku oikein? Ei. Ei. No ei hitsi. No sitten se on mulla joku... Mulla on syy siihen, että mä en pystynyt vaihtamaan yhden pojan hius. Mä en tiedä, niin se siksi on tommonen tumma ihoinen, se on oikeesti vaaleihoinen. Ja sitten toi musta aukko, niin mä en löytänyt siihen sitä yhtä toista, että mulla on pakko ottaa tai... Se kuvastaa sitten sitä. No mitä se kuvastaa? Vähän vaikeeta. Ja se on joku laulu. Joku tyyppi laulaa jotain laulua, jonka nimi on joku Black Hole. Semmonen laulu on oikeesti olemassa. No, se on mun arvaus. Sä saat sitä puolipistettä, koska sä haluat, että se laulaa jostain. Joo. Mikä se on? Robin laulaa hula hula. Aa, se on niinku hula hula vanne. Niin. Joo. Mä tulin näin silloin, joo. Niin. Niin ja just niinku tota... Sehän just tuli tossa meidän videon alussa. Niin. Tää eikö tulo yhtään mieleen? Sehän kappale oikeesti kai jonkun joku Black Hole. Onko oikeesti? Mä en oo varma. Mitä mä sanoin? Joo, no mut asiaan. Mä hain nyt Enniintä sen. Ja ton siis idea on nyt sen mä vähän autan, että siis tota toi tyttö tossa, niin se oot niinku sinä. Ja se liittyy niinku, että toi on niinku sun reaktio siitä laulusta. Jos sä et niinku tota, jos sä et niinku muista sen laulun nimen, niin se ei haittaa, kunhan vaan niinku... Okei. Mä en kyllä mitään hajoa, mikä laulu toi on. Joku... Siitähän liittyy sukun. Kristain biisi. Nei. No. Ei nyt se ei Herra niinku... Jeesus, mä tiedän. Mä en oo niinku soittanut tota. Mä en oo niinku soittanut tota. Vaan kun sitä kuuluu niin usein. Niin... Oliko se vastaus? Ei. Okei. Okay. Mä menin sitä samaa biisiä laittais. Ei, mä kaadoin tota. Ei, mun ei mitään hajua. Mä en tykkää jostain laulusta. Niin. Mikähän Teletappi? Miksi se on vastaus? Hei, tää on kuulunut niinku kouluski. No siellä niinku siellä tota, yläkerrassa. Yläkerrassa. Kun meillä oli välttää. Tää on jo aika paljon annettu apua. En muista mitään biisiä. Onks se nyt vaan joku? Onks se joku... Mä en vaan keksitään. Joku... Xirin... Biisi. En oo varma, tiedätkö henkilön? Tiedän, mutta onks se... Meinaaks sitä Shape of You tai joo. Ei. Mä nyt kerron sinulle. Eli siis se... No, se oli kuitenkin niin biisi, mutta... Joo. Se oli se Despacito. Se kappale, mikä on ykkös. Sen takia se siis soi tuolla tota, yläkerrassa ja toi ihan sitä kappaletta, koska kuuluu niin usein aina. Mä en jotenkin tykkää. Ei. Se on ykköslistalla. Se on siis listalla ykkösenä vielä. Onko? On. Se Spotify-lista ykkönen. Jee. Yeah. En tiedä sen arvauksen. Arvauksen? Häh? Niin. Ja sitten se sanoi, että se ei auta mua ollenkaan tässä. Sellaiset se oli ihan helppoa, mä taidan tietää tän. No. Mä mietin eikä, että mikä toi lippu on. Mut sit kun mä katsoin tän lentokoneen ja tällain, niin mä mietin, että joo. Ei ois vielä onks tää se, että kun sä meet heinäkuussa tutkia? On. Jei! Ei oikeesti mä tiedän. Okei. Tää oli siis vika, mutta tota, niin. Mun näin oikein vika. Eiku. Oli ihan. Joo, vika. Eli se on nyt tollainen. Ja mä en ole varma, onko toi joku pääsiäinen. Onko se sun arvo? On. Se on oikein! Jee! Ja pisteytys tosiaan meni nyt sillä tavalla, että Suskilla on pisteitä 2,5. 3,5. 2,5. 0. Ai vaan mä 2,5. Ja sit mulla on 3,5. Eli mä voitin pisteitä.
Se teki, koska sä et arvannut sitä mun laulua. Niin, en mä tiennyt sen. No joo, etkö, no joo. Mutta tota, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Ja nähdään nyt siinä, kun minäkin olen videossa joskus. Joo, hän varmaan taas on joskus videossa. Ja nähdään ensi videossa. Moikka! Pidit tuosta tauon tuossa.